Reitiralli ja pätkä numero 4. Joo, täällä on lukolta erikoinen koe, 130 plus arvonlisävero. Sillä on joku tarkoitus. sillä voi olla joku merkitys. Millähän me lähdetään tälle pätkälle? 150 oikea eri. Mutta lähden ykkösellä vaikka. Joo. Sitä mä niinkö kysyin. Ai. Joo, 150 oikea eri, 7 vasen eri lyhyt. Eli 7 vasen eri lyhyt, 100 oikea helppo pitkä. Vasen eri lyhyt. Joo, kyllä. Sitten 100 oikea helppo pitkä. 8 vasen laita oikea eri. Vasen laita oikea eri, 7 vasen helppo aukee. Eli vasen helppo aukee. 122. Vasen helppo ylinypyn. Eli vasen helppo ylinypyn. 150 vasen täys. Eli 150 vasen täys. Heti oikea eri. Oikea eri. Vasen koo älä. 5 oikea täys pitkä. 7 oikea täys, heti vasen helppo ylös. Eli 7 oikea täys, heti vasen helppo ylös. 101. 101 oikea täys, 250. Vasen täys. Eli vasen täys, oikealle ja vasen helppo ylös. 5 oikea helppo lyhyt. Oikea täys 100. Oikea ja vasen helppo. 7 oikea eri ja vasen eri. Heti vasen hidas risteys. Vasen täys, ahdas, varo kiviä ulkona. Oikein nopea. Vasen nopea, ahdas, tarkka. Oikea koo ja vasen koo, risteys. 5, oikea täys. Vasen täys, ylös, laskettelurinnetta pitkin. Nyt, hop. Nyppy vasen laita, 8 oikea täys. Anna mennä se vasen laita vaan siitä, 8 oikea täys. 120 oikea helppo pitkä, vähän kirraa. Eli oikea helppo pitkä, vähän kirraa, jatkuu vasen eri lyhyt. Eli vasen eri lyhyt, 5 vasen eri pitkä, 7 oikea täys. Eli 7 oikea täys ja vasen täys. 8 oikea eri älä. Eli oikea eri älä. 3 nyppy oikea laita ja vasen koo. 100 oikea täys. Eli oikea täys, 100 vasen eri, jatkuu vasen helppo. Eli jatkuu vasen helppo ja oikea helppo pitkä. Älyttömän pitkä. 100 alamäkijarru, vasen nopea. Eli alamäkijarru, vasen nopea, risteys. 121. Oikea eri, kiviä sisällä uralla. Eri. Eri. 5 oikea koo, 100 alas. 5 oikea koo, 100 alas. Oikea ja vasen koo, irtosoraa. Eli vasen koo, 151. Oikea eri, 8. Vasen koo. Eli oikea eri, 8 vasen koo.
Eli vasen K5, oikea eri pitkä, hitatsi vasemmalla. Nyppy keskeltä yli. Eli oikea eri pitkä. Nyppy yli keskeltä, 4 oikea eri. Eli oikea eri, vasen täys pitkä. Eli vasen täys pitkä, oikea täys, nyppy vasen laita. Eli nyppy vasen laita, 5 oikea eri aukee. 100. Vasen ja oikea täys ja vasen täys. 100 oikea eri lyhyt. Anna mennä vaan, 100 oikea eri lyhyt. 5 vasen eri lyhyt. 100 vasen täys. Eli vasen täys, 5 vasen eri. Ja oikea eri aukee. 150. Oikea helppo ja vasen helppo pitkä. Eli vasen helppo pitkä. 8 oikea täys. Eli oikea täys, 7 oikea eri. 7 oikea eri, alussa loiva ja vasen eri. 150. Oikea eri ja vasen täys. Eli oikea eri ja vasen täys, 220. Eli vasen täys 220, oikea täys heti jarru, nyppy vasen laita, jatkuu oikea helppo. Eikö se ole täällä? Oikea täys heti jarru, nyppy vasen laita, jatkuu oikea helppo. 100, oikea täys. 7 vasen eri aukee. Eli vasen eri aukee, 120, oikea helppo. Eli oikea helppo, 121 oikea täys. 7 oikea helppo. Ja vasen täys. Kaasua vaan menee pohjassa koko ajan. Oikea helppo ja vasen täys. 150 oikealle ja vasen helppo. 2 osaa. 5 oikea eri ja vasen eri. Eli oikea eri ja vasen eri. Oho. Jatkuu vielä. Ja vasen eri. Vasen täys 100. Oikea helppo. Vasen täys yli nypyn. 5 vasen oikea täys alas. 220 maali. Nyppy keskeltä 100 oikea helppo. Se osuu siihen puuhunkin mun mielestä.